Nogeni. Onko täällä ketään? Huhu. Mitä helmiä, wow. Nogeni. Oikeasti, eikö kukaan vastaa? Oi. Ai moi. Sä tulitkin aika aikaisin. No oota, mä desinfioin mun kädet. Oota hetki. Paljon parempi. Tulepa sinäkin nyt desinfioimaan sinun käteesi, okei? Okei. Väistä. Ei mun pullosta! Häivy meidän talosta, okei. No okei, mä häivyn. Että se jaksaakin olla itsepäinen. Hupsis. Pitääkin pestä kädet. Noin. Nyt taidaan katsoa paljonko kello on. Voi herranen aika, sehän on jo 7:30. Oi, lähden 8 kouluun. Ei! Kumman minä laitan? Pitää miettiä. Katsotaanpas. Mitä minä nyt teen? Nyt minä keksin. Nuppu, mieti jotain lukua. Niinpä tietenkin. 20. No niin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 20. Tämä ihana. Sydämet sinne. Nyt minä puen tämän. Tämä on parempi. Ihan sama, ei minulla olisi pitänytkään laskea edes. No niin. Vähän tästä ja... Ai tosta. Ai. Oh no, ei voi olla niin vaikeaa. Näin. Pitäisikö sen olla vähän paremmin? Pitää vähän paremmin. Tosta ja... Valmista. No. Vai herranen aika. No, sitten häjymättää kouluun. Wow! Vähän ehkä tuosta. Sitä meni suuhun. No, eiköhän sit vaan kouluun.